Ja tässä kysymyksessä on sitten kysytään, että miten turvaa, ettei omaisuus siirry perintönä sinne lapsen lapsille. Eli tilannehan on se, että jos ei ole laatinut testamenttia, niin se omaisuus siirtyy perintönä sinne omalle lapsille ja sitten tietysti lapsen lapsille. Ja tietysti myös siinä tilanteessa, että se oma lapsi luopuu, niin hänen sijaantuloperillisensä on sitten automaattisesti hänen omat lapset. Mutta tässä tapauksessa tilanne on sellainen, että nämä lapsenlapset on laittanut täysin välit poikki tähän kysyjän sukuun. Eli sen vuoksi sitten halutaan myös huomioida, että omaisuutta ei nyt olisi sitten menossa siihen näille lapsenlapsille. Ja jos sitten eli tämmöisessä tapauksessahan ei ole se, että se testamentin saaja saa niin kuin tämmöisellä toissijaismääräyksellä määrätä siitä omaisuudesta, miten haluaa, tai testamentin tekijä saa määrätä siitä, miten haluaa. Ja jos se lapsi on sitten laatinut oman testamentin, että jos itse ei ole vaikka lisännyt sinne tämmöistä toissijaismääräystä siihen testamenttiin, ja se lapsi on sitten itse laatinut, eli se toissijaismääräys siis tosiaan on se, että kenelle se omaisuus menee sen ensisaajan kuoltua. Ja jos sitten tämä testamentin saaja on laatinut oman testamentin, joka muuten sivuuttaisi hänen omat lapset, niin silloin tuleekin just se tilanne, että näillä lapsilla on oikeus siihen lakiosaan, joka on sitten puolet siitä perintöosasta, eli sitä ei pystyisi täysin niin kuin suojella sitä omaisuutta. Mutta tosiaan tämän kysyjän tulisi nyt sitten laatia testamentti, ja testamentissa mainita, että kenelle se omaisuus menee lapsen kuoltua. Eli tosiaan siis on toissijaismääräyksestä kyse. Ja sitten semmoinen tapaus, että jos se onkin kuollut se lapsi ennen tätä testamentin tekijää, niin sitten tilannehan onkin jo eri, koska sitten nämä lapsenlapset on heti siinä lakiosaperillisasemassa, kun he on heti suoraan alenevassa polvessa olevat perilliset. Eli silloin heillä olisi oikeus siihen lakiosaan, mutta silloin kannattaisi tosiaan sit konsultoida juristia, että miten tämän saa varmistettua, että se omaisuus ei menisi sinne, jos ne välit on edelleen poikki. Mutta siinä on myös mahdollisuus sitten sanktioida tällaista henkilöä, joka vaatii lakiosaa. Et siinä on tietysti joitakin keinoja on hieman rajoittamattomat on siinä tapauksessa, että jos ne lapsenlapset on suoraan perillisasemassa siinä tai niin kuin heti saamassa sitä perintöä. Mutta kannattaa tosiaan juristin kanssa jutella mutta tosiaan, että kannattaa se hoitaa jonkun perintöjuristin kanssa kuntoon tai sitten mainita vaikka testamentti, jossa määrittää vaan, että minne se lapselle tullut omaisuus siirtyy hänen kuoltua. Eli ikään kuin suoraan sillä estettäisiin se, että se ei mene sinne lapsen lapsille.